Ensimmäinen nostaa Arturi Kiuru. 80 ladataan ja perinen korkeus on 10. Haluatko sä Joo, tervetuloa vaan kaikki tänne kilpailuihin, osallistujat ja katsojat ja kaikki muutkin. Ensimmäinen kerta minun historiassa, kun mä näen tämmöistä kilpailua, kiva juttu. Niin me mun mielestä voitaisiin vaikka aloitella tässä pikkuhiljaa minuutin verran vielä, kun saa jännittää ensimmäinen nostaja, niin sitten lähdetään. Harja on aika hyvä silloin, että saa sen. Vedetään vähän eka nyt, kun desinfioidaan ajan takia. Hyvä, nyt on kaikki valmista, ei muuta kuin lähdetään menemään ja Arturi Kiuru, 80 kiloa. Onko valmis?
Joo, kaukainen valmistautuu. Joo. Sitten seuraavana nostaa tota noin Antero Kauran nyt 110 kiloa ja putosi myös. Eskelinen kallista. Antero Kauran. Jaakaanko valmis? Ja seuraavaksi vuoro on Eskelinen. Tanko on vuoro tanko. Saadaan täältä. Joo. Hetkinen. No niin, on 115 ja 11 on tanko. Saadaan siis ote korkeutta. 115 Eskelinen, 11. Salaste valmistautuu. Jaakaanko valmis? Ja hyväksytty suoritus. Ja tanko on 120. Telinekorkeus 11, Saaste, Kanerva, valmistautuu. Telinekorkeus 11. Jaetaanko valmis? Kanerva, valmistautuu. Noin, ja hyväksytty suoritus. Tanko on 130, Kanerva, 12, telinekorkeus. Ja Vestelinen valmistautuu. Kuuliko oikein, onko tää tulos? Ja tanko valmis. Kanerva, Vestelinen valmistautuu. Ja tangosta 130 kiloa, sama paino siis, Vestelinen ja otekor 8, 8.
Koivisto valmistautuu. Nesteinen 130. Ja tanko valmis. Eikä sanonut, että nosti Suomen. Eikö sanonut itse toinen? Oli hyvä nosto. Se oli Suomen. No 150, ei siellä ole tulosta kellään, eikö se ole 150? No on, joo. Teetä tiedä sitä, että se on, niin ei ole olemassa. Joo, se sanoi, että sanoo. Seuraavassa nosto, kun mä edes. Hyväksytty suoritus. Vuoro Koivisto 130 ja 10 otekorkeus tai telinekorkeus 10. Juutilainen valmistautuu. Koivisto 130 ja 10. Juutilainen valmistautuu. Tanko valmis. Ja hyväksytty suoritus. Tanko 140. Juutilainen ja telinekorkeus 10. Ja Metti Selipesko. Joo, kyllä. Happi. Joo, tanko valmis. Ja on hyväksytty suoritus. Tanto 150 kiloa. Maski ja ote telinen korkeus 13. 150 ja 13. Korolainen valmistautuu. Sanotaan vaan maksimusmuotia. 150 ja 13. Ja tanko valmis. Ja hyväksytty suoritus. Sama paino korolainen ja telinen korkeus 10. Ja Auramo valmistautuu. Ja tanko valmis. Ikävä kyllä suoritus hylättiin. No niin, ja tanko on 165 kiloa. Helppo se oli, sä voit nostaa. Kyksi. Telinen korkeus 10, 165. Kiuru valmistautuu. Sano, että pidä mitä kuulit. Kyrkki täällä olikin mikä.
Joo, onko valmis? Ja siinä kalkoo 85 kiloa kiuru ja kymppi on korkeus. 85. Ei 108. Tulevaisuudessa. 85 kymppi ja Vadimi valmistautuu. Korkeus 11. No, kuoli. Oli kolme. Kauranen Anto valmistautuu. Ja Anto valmis. Jää kalkoon 100 kiloa, Anton Kauranen. Ja jälleen Suomen ennätys. Kutoseen laitetaan telinen korkeus. Antonin ensimmäinen korkeus sanoi jo suoraan myös Suomen ennätys. Nyt vähän parannellaan. Joo, ja tanko valmis. Ja Antero Kauranen valmistaa. Ja hyväksytty suoritus. Näin uusi Suomeen. Tanko on 115 kiloa, sama korkeus. Antero Kauranen, Eskelinen valmistautuu.
Toi Tanko Haamis. No niin, Antti Rouva. Laita meille. Eskelinen valmistautuu. Tää on tällä kertaa seuraavaan nostoon. Eskelisille 102,5 ja 11. Joo. Ah, sä et Antero ota enää. Antero. Et ota enää. Selvä. 11. Ja Sauske valmistautuu. Eskelinen 102,5. Ja Tanko valmis. Ja hyväksytty suoritus. Siitä alkoi 125 kiloa. Kelinen korkeus 11. Kanerva valmistautuu. Sausten 125-11. Joo, ja Tanko valmis. Kanerva valmistautuu. Ja hyväksytty suoritus. Nyt Tanko 140 kiloa. Kanerva. Kelinen korkeus 12. Ja jäi kertomatta, että tämä Kanervan ensimmäinen nosto oli jo uusi suomennus, eli nyt parannellaan sitä taas tässä. Että sillä lailla, se on miehen 70. Saa 105 kilon sarja. Eli papparaiset näyttää tässä vähän muille taulia. Se on hieno homma. Tanko valmis. No niin, näytetään. Vesterinen valmistautuu. Ja hyväksytty suoritus. Sama paino, kelinen korkeus 8. Vesterinen Koivisto valmistautunut. Noin, ja Tanko valmis. Koivisto valmistautunut. Thank you.
Ota se pois. Press. Tulee. Ja hyväksytty suoritus. Sama paino nostaa telinen korkeus vaan kymppiin. Koivisto, Juutilainen valmistautuu. Koivisto 140 ja kymppi tanko valmis. Juutilainen valmistautuu. Noin, ja sitten laitetaan tankoon seuraavaksi, olisiko ollut 145 kiloa. Kyllä. Ja telinekorvi on 10. Ja Korolainen valmistautuu. Joona Korolainen valmistautuu. 145 ja 10. Noin, ja tahko valmis. Korolainen valmistautuu. Ja hyväksytty suoritus. Hienoa. Ja tangossa 150 kiloa, Korolainen, kyykki, telinekorkeus ja maksi valmistautuu. Noin, tanko valmis. No niin, ja nyt hyvä, hieno suoritus. Tanto 155 kiloa, telinekorkeus 13, mappi ja Auramo valmistautuu. Noin, tanko valmis. Toivottavasti ei mitään ikävää. Joo, ja sit, no ei mitään. Kilpailu on 175. Telinen korkeus 11. Auramo Kiuru valmistautuu. 11. Sata 75 Auramo, tanko valmis. Kiuru valmistautuu.
Epäonnistuin. Tanko on 90 kiloa, kiulu, telinet korkeus 10 ja vani valmistautuu. Vanimille, ei vaan Arturille. Ja telinet korkeus 10. Ja vadin valmistautuu. Toinen tanko valmis. Vadim ja Anton Kauranen valmistautuu. 95. Ja tuonne 11. Anton Kauranen valmistautuu. Ja tanko valmis. Jäi seuraavaan kertaan. 102,5, telinekorkeus 6. 102,5. Ja eskeinen valmistautuu. Anto ja kolmas nosto ja kolmas kerto Suomeen, että se on. Joo, telinekorkeus 6. Eskeinen valmistautuu. Joo, no, tanko valmis. No niin, Anton. Kolmo säästöneeni on hyvä lähteä kotiin. Valitettavasti tällä kertaa pikkasen liikaa. Ja tanko on 127,5, telinen korkeus 11, eskelinen ja Sarke valmistautuu. Puolia 11. Eskelinen. Salte valmistautuu.
Ja Tanko Haamis. Okei, okay, ja sitten Saaste 130 11 ja Kanerva Valmista 130 ja telinen korkeus 11. Toi, Tanko Valmis. Saaste 130. Kanerva valmistautuu. Konna paineella, Jari. Ei saa laskea sitä, mitä on ilmoitettu, ei. Ei. Tanko on 145 kiloa. Kanerva vastaa telinekorkeus 12. Koivisto valmistautuu. Kolmas ylitys ja kolmas Suomen ennätys. Toivotaan näin. Voi manuaksessa. Saisi tänne vai ei? Tietysti puitteissa. Noin, ja Tanko valmis Kanervalle. Koivisto valmistautuu. Mitä ruudun osaa koitat? Tuo, no ne jälkeen kirjastoon. No, sä nyt ilmoittaa sitten tuonne nyt. Tuo on 145. Puolessa olisi ollut mitä mä sen haluan. Ai jaa, nyt ei voi pudottaa. Sitä kato mun. Tuossa ei voi. Joo, näin sitä on myöhään. Ei, joo. Kolmannelle voi tehdä ihan mitä vaan, Tanko on parantunut. Niin, joo. Start! Press! Rack! Noniin! Noin ja hyväksytty suori. Hienoa! Ja pidetään Tanon sama paino. Ei vaan. Joo, kyllä. Eikö niin? Joo. 10 ja 145. Ja Lesten nyt valmistautuu. Koivisto 145 ja Westerin valmistaa. Ja Tanko Haamis. Ja hyväksytty suoritus. Okei, Tanko on 147,5. Westerinen, telineskorkeus 8. Juutilainen valmistautuu. Westerinen 147,5. 8 korkeus ja Tanko valmis. Juutilainen valmistautuu. Yksi ja uusi, jos tämä on vähän puhuttu.
Se valmistui. Tanko on 150 kiloa. Kerinen korkeus 10 ja korolainen valmistautuu. Sata viisikymppiä ja kymppi. Noin, Tanko valmis. Korolainen valmistautuu. Ja valitettavasti epäonnistuin tällä kertaa. Tankoon vastataan 160 kiloa, telinekorkeus 10 ja Auramo valmistautuu. Kaksi nostoa enää, niin päästään pitämään 10 minuutin tauon. Korolainen 160 ja 10 ja Tanko valmis. Auramo valmistautuu. Hyvä kytyssuoritus, hienoa. Ja sitten vielä kerta vielä 175 ja 11 telinekorkeus Auramo. Ja se tämän noston jälkeen pidetään noin 10 minuutin tauon. Ja valmistautaan toistokunnelluksi. Jatketaan siinä 10 vaihe. Eli korkeus oli 11. Noin, ja Tanko valmis. Ja jatketaan sitten toista Ja noin 10 vaille tuossa suunnilleen jatketaan jo minuutin päin. Oh.
Tämä on vähän avoin, että ei käy.
keskittyy jalkaisemmin. Koitko sä käydä tänne niin ylhäällä vaan, yksi asia kokonainen, että voit miettää sitä jalkaisemmin. Se rupeaa olla perustunnan lähellä. Kun kyllä aina se vaara, että se on paljon erikseen. Mä suosittelen semmoista. Oli mulla niinku joskus treenissä se ongelma, tosiaan niinku, että ei ole huomata ainakin, että on viivy, se on ainakin juuri niinku joutaa. Sä saa muuttaa sitä, mitä sä oot saanut. Tuomari saa muuttaa kuitenkin sitä reilusta hyväksyä, että ei. Niin kato, kun silloin siellä on huono lukio. Toinen tuomari, joka tuolla on hyvä kylä. Kuitenkin päätuomari ei ole hyvä, kun sä menet jatkuu, kun mä en lähde. Ei ole jompikin14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139,
22. Hieno suoritus. Ja tanko 62 ja puoli kiloa, Kiuru. Pellinki. Joo, kyllä. Sorkien pojat. No, jatanko valmis. Kohta. Toi, ole hyvä. Ja varjus valmistautuu. Yksi. Kaksi. Kolme. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. 21. 22. 22. Ja 22. Hieno suoritus. Oikein hyvä. Ja tanko 70 kiloa. Seinekorkeus 11. 70. Ja vari. Ei se koko. Ja antero kauden valmistautuu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, keskity. 11, 12, 13. Hyvä työntöjä vaan. 14. 15. Hyvä, yritä vielä vaan, vielä vaan. Palvo, koko ajan nousi. Hyvä, hyvä, hyvä. Ja 15 toistaa. Hienoa, hyvä puristus on. Ja sitten tanko 75 kiloa. Telinekorkeus 6. Antero Kauranen. Salste valmistautuu. Noin, se tanko valmis. Tarkkaan mun meidän. Mä
11, Salsten ja Koivisto valmistautuu. Salsten 82,5, 11. Toinen tanko valmis. Satikaan puol kausten. Yhdeksäntoista.
20. Ja 20 toistoa. Joo, hienosti meni. Hyvä. Hyvä suoritus. Ja sitten tanko on 102,5 kiloa. Telinekorkeus sama 10. Korolainen. Ja sitten Kanerva valmistautuu viimeisenä. Tanko valmis. Simo lupasi siinä. Joona Korolainen tulee saamaan hienon T-paidan. Erittäin hieno. Jees. Aloitetaan Arturi Kiuru. Maksimivoimapunneruksessa tuonne solkoon ja vielä toistovoimoja. Noin, hienot suoritukset. Tästä aurapo vaikka. Kanerva. Tosta
maksimivoimapunnerruksia on vielä sitten toista vielä. Kiitos. Hyvä minä. Maksimista, onneksi olkoon. Toistovoimapunnerus onneksi olkoon. Ja mukavaa, että tulitte huittisista asti. Oliko sä aste pelkkä? Vesterinen. Juutilainen. Valtero Kauranen. Arto Kauranen. Tästä pitää sanoa hemmetin ja ulos onneksi olkoon uudessa tässä. Koivisto. Sullekin ykkös palkintoa pelkästään. Kiitoksia. Ja Mappi. Ja Joona Korolainen. Täältä tulee kotiin viemisiä, eli ykköspallin maksimista ja toistosta ja oikeastaan. Ja oliko näin, että Korolainen oli paras myös pisteessä? Minkä koko se koulutus? X-alla. X-alla näyttää X-alla pieneltä. Otetaan kohta, otetaan kuvat eka. Mikä sinne kaikki? Mitäs on taas mukaan? Joo, siinä on ihan... Joo, siinä on... Tiivistäkää pikkasen, niin saa kaikki kuvan siihen. Ja... No, kiva katsoa, kun siinä on jurruista ikämiehiin, löytyy kaiket siltä väliltä. Että... Hienot kilpailut, hyvät nostot. Kiitos kaikille kilpailijoille. Järjestäjille. Kaikki meni mukavasti. Saatte hymyillä. Joo, pytyt esiin. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo, kiitos kaikille. Kilpailu on tältä osin käyty. Ja ei mitään muuta kuin hyvää kotimatkaa kaikille kilpailuille. Kiitos. Onko se tässä just ottaa kuvan meistä? Antaa. Valkoisesta painelee. Onkohan nyt niin, että on toi ikkuna tuo takana katsoja? Se tekee vähän huono. Selvä kuva. No niin. Nyt on. Kiitos. Katsos nyt tuliko. Meistä on Parkkonen kanssa mennä. No. Ei, no älä nyt. Parkkonen ei kai se video. Tota uudestaan, älä mene vielä. Ei onnistu. Oikealle, niin saa. Se meni vähän. Oleta uudestaan, mutta tehdä. Aina ei tehdä näin. Ei tehdä tosta. Kari, onko se vielä? Joo. Teitä on, mä otan näin päin sen kuva. Joo, kato, ettei sormi ole, kato sen salaa. Tätä menee. Totta kai. Painat vaan aina nyt. Joo joo. Vielä ei pauta sitten tosta.
Tota, tota. Katos nyt tuliko pelkkä. Kamera, mutta mikä tuossa on? Mä sotiks videoa? Okei, no esimerkiksi katsotaan sun. En mä videoa painaa, tuosta valotusta. Tuota valotusta painaa. Nyt. No niin, otaks sä meistä Antsan kanssa, niin me alkaa tuohon. Monta ikkunaa painaa. Ei, mennään tuohon mitään. Hyvä ikämies.